No niin, YouTube. Tänään olisi testissä tämmönen Praga Praerium Bills Autism check. Tarkenna. Check. Imported, eli tuotu. Tää on tämmöstä tsekkiläistä olutta. Olustestissä tänään sitten Praga. Otetaanpa huikkaleista. Joo. Aika hyvää tämmönen, että arvosanko semmonen 4/5 ja tämmönen olustesti tänään, että Praga. Tämmöstä. Suosittelen, jos vaan maistuu Praga. Siinä on joku kellokin näköjään ja tuolla lukee kaunokirjoitusta Praga is authentic. No niin, tässä on 15 sentin panttia. Ostin tosiaan tosta kauppakaaren Prisma-osiosta tää juoma. Suosittelen ihan 3/5. Annan kyllä sen. No mut joo, ei multa enempää, että moikka.